Tervetuloa jälleen kerran katsomaan Nossomin murailuja. Tässä jaksossa meidän pitäisi asentaa tähän jäätyneeseen fokukseen uusi vetonivelen suojakumi. Ja tervetuloa takaisin katsomaan. Mun nimi on Nossomi. Ja tänään meidän olisi tarkoitus nyt asentaa uusi suojakumi tonne vetoniveleen, koska vanha on mennyt rikki. Ja jos se on rikki, niin sinne pääsee hiekka sun muu ja rikkoo lopulta sen nivelen. Joten tänään meillä on tämmönen venytettävä malli. 3 yleisintä mallia näistä on tämmönen venytettävä. Sitten on ihan tavallinen, mikä pitää purkaa se koko nivel, että sen saa laittua paikalle. Tämän voin venyttää siitä yli tämmöisellä kartiolla. Tämmönen tää laitetaan vetoniveltä vasten ja tämä venytään siitä yli ja laitetaan paikalle. Ja sitten on vielä kolmas vaihtoehto, semmonen mikä on halki tästä keskeltä ja siinä tulee semmonen liima mukana, että se niin laitetaan vaan yli ja liimataan kiinni tuohon. Mutta mä päätin nyt mennä tällä venytettävällä mallilla. Laitetaan tää nyt paikalle ennen kuin nivel menee rikki. Joo, ja tähän me tarvitaan tämmönen venytettävä vetonivelen suojakumisetti. Tähän tulee rasva mukana. Ja sitten tämmöiset metalliset pannat. Tämä setti maksaa noin 10 €. Sitten me tarvitaan myös tämä asennuskartio. Tää on kans jotain 10 luokkaa. Sitten rengassavain, räikkä, pari hylsyä. Sitten myös erittäin pitkä vääntövarsi. Koska tää pultti on erittäin lujassa kiinni. Sitten muutamat pihit ja mattopukko. Sitten jarrujen puhdistusspreitä ja irrotusöljyä. Ja sitten myös tunkki ja pari pukkia. Mutta eiköhän aleta hommia. Tää vetonivel ei nyt mahu tulemaan tästä suoraan irti. Joten meidän pitää ottaa joko tämä alapallonivel irti tästä, tai sitten iskarin alapää irti. Mä uskon, että me otetaan tuo. Ja se pulttihan meni totta kai poikki. Ui vit, saa, perkele, vit, helvet, saa. No niin, eli eilen me jäätiin tähän vaiheeseen, kun me ruvettiin ottaa iskarin alapulttia irti. Ja sehän meni saman tien sitten poikki. Näissä
alustan pulteissa on hyvä olla öljyä kaverina ja lämpöä ja sitten pulttipyssy tai sitten kannattaa takoa vasaralla tuota pulttia. Mutta mehän ei tehty mitään, niin sehän meni saman tien sitten poikki. Mutta nyt siellä on uusi pultti. Vanha porattiin pois ja laitettiin uusi tilalle. Nyt me voidaan sitten jatkaa siitä, mihin me eilen jäätiin. Otetaan tää iskari pois tästä. Tai otetaan se navasta pois, että me saadaan käännettyä tätä vähän eteenpäin. Niin, että tämä mahtuu tulemaan pois, tämä vetari. Jes, aletaan nyt irrottelemaan. No niin, nyt me oltais siinä pisteessä tämän asennuksen kanssa. Tämä vanha kumi on saatu nyt pois. Ja mä oon putsannut ton ympäryksen ja ton nivelen enimmistä vanhoista rasvoista pois. Ja nyt meidän pitäisi sitten laittaa se uusi kumi paikalleen tähän. Elikkäs se on mulla tuolla sisällä nyt lämpenemässä, koska kumi haivennyt niin hyvin kylmässä. Sen kumi pitää nyt kääntää ympäri. Sitten öljytä. Samoin se kartio öljytä. Ja sitten mä tuun tänne pihalle ja vetää sen ton nivelen yli. Sitten me putsotaan se öljy siitä pois. Pistetään uudet rasvat tonne niveleen. Ja sitten ne metalliset siteet kiinni. Ja sitten me voidaankin ruveta joka saamaan. Ja nyt on kumi paikoilla ja nyt metallisiteet paikoilla ja rasvat sisällä ja nyt meidän pitää enää pistää kasaan kaikki. Joten eiköhän laita kasaan.
No niin, ja näin me saatiin asennettua se uusi vetonivelen suojakumi siihen fokukseen. Nyt kun me tehtiin se ajoissa, niin vältytään nivelen rikkoutumiselta. Ei siinä muuta tällä kertaa. Jos tykkäsit videosta, paina tykkää. Jos et tykännyt, niin paina peukku alas. Tilaa ihmeessä kanava, jos autoaiheinen sisältö kiinnostaa. Ja nyt on Mori-sivut myös Facebookissa. Käy siellä tykkäämässä. Sinne tulee kuvia sun muuta, mitä ei YouTubeen tuu. Ja ei sinne muuta tällä kertaa. Me nähdään taas seuraavassa jaksossa. Se on moro!